Joo, huomenta kansalaiset. Pilvet seilaa melkoista vauhtia ja aika alalla. Celsiuksiakin on noin 18. Välillä putkahtaa aurinko tuolta pilvien välistä ja muutenhan on valtakunnassa kaikki hyvin. Joo. Salekin pisti vähän niinku vipinään tuota niin ja soitti tuonne Vallulle, että tuota, jos sovittais, että se oppositioukko niin päästetään niinku Berliiniin. No eihän se varmaan ihan noin yksinkertaisesti mennyt. Varmaan Vallu sanoi Salelle, että tuota, sitten ei auta päätä, kun tuota hyöhuseeraa Valko-Venäjälle. No, Sale sanoi, että okei. Ja niin rupesi homma pyörimään. Ja Sale sai sulan hattuun. Tämmöistä se on tää politiikka. Joo. Ja sitten on tämä viime aikoina ollut tapetilla tämä tuo Lahden se poliisi pahoinpitely, ne hakkasivat se uko. Kyllä minä sanoin, että niin hirveä laama yhtä ukkoa taututtamaan, niin eikö perkele yksi tai kaksi jeppeä pysty hallitsemaan, että tuota niin jotain häirikköä kännistä. Täytyy sanoa, että on melekosta touhua. Voi hyvää tavatoa. Muistan, kun 70-luvulla olin putkassa, montakin kertoa. Ja siellä juoppoputkassa tuota, kerran sitten tuli tuota, ovi aukesi ja sieltä työnnettiin semmoinen linnankundi. Jumalauta. Se rupesi heti mätkimään turpiin toiselta seinältä olevia ja kierti heti sen putkan seinävarat kaikki ja lähestyi jo minua. Mutta sitten poliisi tempasi oven auki ja kun se otti sen jätkä tuohon otteeseensa, niin se lähti kevyesti, ei jalat sananmukaisesti koskettanut lattiaa, kun se vei tyhjään koppiin se uko. Ja oikein ryminä kuu, kun se heitti sen sinne. Ei siinä tarvittanut kuin se yksi poliisi. Mutta nämä nykyiset pulipäät, niin nämähän on semmoisia pilipalipoliiseja ja sitten vartijat samanlaisia. Jostain pystymme tästä, otetaan timpureita sun muita metallimiehiä, vartijahommia. Voi hyvää tavata, ei mitään koulutusta. Yhteinen nimittäjä on kaikilla, että niillä on pulipää. Joo. Kyllä minä sanoin, että niin, noita videoitakin, mitä olen kahtonut tuolta sitä asian tiimoilta, niin yksi vetää oikein kunnolla sinne jumalauta, niin kolme kertaa, kun se mottaa, niin voi hyvää talantoa. On siinä syyttäjällä setvimistä sitten, että mikä tässä totuus on. Joo. On se tosiaan käsittämätöntä, että tuota, ei yhtä ukkoa saada aisoihin. Hirveä määrä on jeppejä kimpussa. Ja voi jumalauta, niin on mallillaan joo. Sitten kun se vielä videoidaan kaikki ja pimitetään, yritetään pimitettää, pistää hiljaiseksi jumalauta, niin voi ei jää. Oi, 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 oi. Joo. Kyllä. Minä olen vuosia käyttänyt bioluville sensitiiviä.
Nyt sä kauppamiehelle kävi kämmi torstaina, se toi sitä klassik-jaahoa bioluvin. Perkele, niin se antaa hajua sieltä pakkauksestakin läpi. Niin ei siellä ole oikein niin kuin ruudinkeksijöitä nämä kemistit, kun ne laittaa niitä hajusteita. Mitä varten niitä yleensä laitetaan noihin aineisiin? Se bioluvilin sensitiivi, niin se ei haissu yhtään. Mutta sitä on nyt sitten saatavana omon sensitiiviä kanssa. Joo, täytyy tuo, että se toinen, se oli kilo 600 grammaa ja vähän päälle. Löysin tuolta komerosta kannellinen muoviämpäri ja mä kaasin sen sinne. Sieltä sitten voi ottaa silloin hyvää pestä vessan pytty ja lavuaari. Joo. Aikoinaan kun kaupungin kotipalvelu 80-90-luvulla, kun ne kävi siivoamassa minulle ja äitille. Ja mä ihmettelin aina jälkeenpäin, kun vessan pyttykin, niin se oikein häikäs. Minä seuraavan kerran kysyin siltä siivoojalta, niin se sanoi, että hän pisti sinne pyykkipulveria. Mä sanoin, jaha. Niin kyllä se sitten tuotakin voi sitten bioluvinin klassikkia pistää vaan pytty ja harri, antaa liota ja sitten harjaa, niin kyllä siellä rupeaa häikäsyy ottaa slimi ja lavuaari sitten kanssa. Ja joo, onneksi löysin tuon kannellisen muoviämpärin, mihin sen sai. Sitten pesin sen pakkauslaatikonkin, että se haju enää otan henkeä. Kyllä, täytyy sanoa, että niin ei ne mitään ruudinkeksijöitä ole nuo kaikkien tuotteiden, kun sinne tukitaan noita hajuaineita. Mitä varten niitä laitetaan? Mitä on hammastahnassakin ja yhtäkin lääkettä, niin on vuosia käyttänyt, mutta sitä nyt ei ollut saatavanakaan, niin sitten vastaava oli sitten samanlainen isompi purkki vielä. Ja mutta siellä on sitten mitä helvetin maustetta siellä on sitten sekaan ja laitettu. Voi herra jestas, niin kyllä emme ole syönyt niitä. Tässä on ihan tarpeeksi köhimistä ollut muutenkin, niin vielä pitääkö niitä mentholia sitten syvä. Niin se on mentholilla maustettua. Voi herra jestas. Eikö lääketehtaillakaan ole mitään muuta tekemistä, kun pistetään vaan makua lisää. Ja näihin pyykkipulveriin hajusteita, että oikein ihmiset allergisoituu. Kyllä minä sanon, että kyllä olisi kirveellä paljon töitä, hirveän paljon. Kyllä. Mutta mitä pienistä, kun suuret on muotia. Joo. Kohta ruvettava syömään. Kyllä. No niin. Koitetaan pärjäällä, vaikka huonomminkin. Näkemiin.